Dale, dale. Nadal Pekolksilla joutus ja Teimola Kuhta. Ja meillä vähän läpi tuo maan tekniikalla show tosiaan. Saatte vähän fahkaa halko. Mutta Anke, uudesta vahtiin puhkaita. Ja lehti suovuomen ja eri nämä sitten itse tekee lehti poutiuvan teikka Hallat, Steinar, Aslat, Kamilla ja Silje Karinne. Muista lehtiä, jotka tärkeillä puolivin saakka vuoro. Lite information, detta kan tolkas, eller detta tolkas, och där finns Tattu Lokko både en stream med Johan. Lautakiella och Tämä en on stream språket. Tällä striimi Saamen on saamikilli ja tarkilli. en stream Mä med tullaan oikealla kuin kahti pulloa. när det kommer från samiska. Mä Det tullaan är kaupatikilla. en Mä tullaan tällä näkee YouTube-puolella on rähtiä. Kun minä tällä på tullaan. YouTube och söker upp Kuule Suomalla. särskild kanal Äänestävä. Toi Digitalia. kanali lopukaan livestream. Joo, siihen tulkkomapirra muuten ja ellei så kan man välja ner det på Ja, linja mun här olisi i sen. tahtoisia puhuolliin Snacka och om interpretation. interpretation Interpretation, eller ikka riktar om paljon. det samiska Det tahtoisia linjaa, vaan, jos että joku saamen kello kiinnostaa, ei niin voi tärkeää. käydä Jos linjalla ja kahden kysyä vaan, jolloin tai kolme språkia. Okei, täällä kiitos. Eller man kan välja off. Tämä saattaa edeskin myös vaikuttaa. Tämä oli mielenkiintoista. Ja mun on tein tekniikkalas pelin jaakka mun on nautan chilik täällä olemaan. Färdä oot ne täällä luossa. Ja täällä oli uski hui äikki, kun ei ytilis färdä täällä. Tehän oli äis, merra. Hörde. Imunge gullo tästä. Tahor jogla on vastu fuoda. No ei munkin kuulla täällä pölemäis. Tämä on sanat, että vi hör rikki. Mä minä aina, että chai joga nu, mutta jena ei kaltu aima. Tälle Silja. Joo, kalmi voittaa vähäs. Napas on täällä. Täältä toima. Uedä. Sen saati jatkit. Jos mun täällä nievi, niin ei ole toima. Tuun gullo täällä. Joo, mi gullo. Kal mi gullo. Mutta se on ikulla. Oletko siellä toima? Saattan kal vähän joksesti tällä rinkin toko. Mutta mun saatta tuossa tatsi, että teko min pialis alkos. Muskalka teko alku tuolla säkkiä alko luolta alla maata ja sahka vuoro. Ja mun on Silje Karine Mokka, mun on NSR president ja että hossa tämän samitikin valka oktavuodas. Täällä on muhti mahtaa, kässä manu lakkai tahille myyhti juvu. No, että mun kullan, että siis manu lakkai tekee keukan varko. Ja ees mun on joudus Narvikas, no, että mun on bilet. Ja mun pitää antakas juuri se jokalla antakin vastuvuoda kovaehtoja tai jäänäehtoja.
Tätä webinaaria, mun tiedän, mun ennen, että se on ollut kaikki, että me tiedihan ja vai ei tiedihan voi jossain lasten. Ja tätä tiedän, että on muut perusti luostas ja luossa biutus. Ja mun kalle hui illus, kun nämä mankassa jossain lasten. Tuokas tämän webinaari tälle tahti, että on ollut tähpäuva luossa politiikkaa, mutta mutta ääntelit on, että täällä on aito puhutaan tekemään arvoluuset, kolme kiddet huolella, että on piivittu, tiennyt saada taas ja maita ei mielellossa piivittu. Ja ottaakohan vääntä hostella minun ja minun tarpeessa digastalla luossa teko resurssan, luossa tätä johkasäämi kulttuuria ja maita ei tämän politiikka, luossa politiikka outskuului. Ja samedigimi läht samedigis kos munlan munlan radde lahtu maite semmas ja okta ottas vastadus ottas vasti deki suerigi läda lossa politiikka tala aite vahtan dakker na mille parigan jai vatsil jai fall raaka dittekke lossa diedahus ja dangal kamiennu dittal kiestemannu tievas tjekkin. Ja taas on ollut prinsippalas kajalda man tiedähuusa loktet ja maita ei missä taht veilas voida, että olisi tiedos tsekin sähtä tiikastalla sihkidaan tala tiili ja maita ei veilas puhte politiikka. Ja samitinkin Norgabelle outal manka oktavuoda en miennudan. Mere lossa piytyä ässit, lossa ässit, mutta mii min sille lämmastäkere obollas tigastallan prinsippollas kajalda masse sihke merellossa biutu ja johkalossa biutu mentä. Ja tälle huitehallas, että minä kertsä puhutte peli luossa elämis. Kun taas sahta kautta puhuttu just kertsä tuossa osit luossa elin syklissä tai luossa haltasämmäs. Tänin läge tehallas, että minä obollatsa kertsä mitä puhuva. Sikke abis, mieras, vuonas ja joogas. Ja tämän tiili mä mislädal ja alla hastalegge. Ja mun aikun muodde fadda gässi houten täällä webinaara alkatehtiin. Mun aivildan tehallatsan vettäikin luossa politiikkas. Ja vaan vastas tälle tietysti tehtyihin, mä oon tehallas luossa piivittu läämas ja läämäsaami kulttuuri, älähussi ja gilli. Sikki vuonan ja joukain luossa piivittu läämas ja läämäs oesidan saamikulttuuria. Tälle saamikulttuuria ja gällä tehallas kuetti ja läämäs oesi min kulttuuria avnaslas vuodos. Ja sikke mere luossas ja johka luossas lämmas ja lähe aina hui pöytäs satki manka talo tuollos. Luossa merkosuupmi Bepmon le onnan ainus mahtujukun. Tälle tehallas oesti Bepmu talo tuollos semmasko tälle tervaslas Bepmu, tämän semmaskolle ekologalas Bepmu. Tälle oesti min Bepmu arbevieroin, tehallas kulttuurarbi, ja tässä maita ei naana symbola arvo ja maita ei voingalas arvo. Aikin meiltä eskutekin koulun outituvun serlaan Bepmo ja arbiviero maita luossalle servohuvun. Luontu luossakin vähän tjövvu, kitta ja kesäaikuta. Muhtimidalle voistaisi luossamaallis Bepmo vaasivuus maille vahtis valtaik. Han fette estus och varsitit. Ja det är dock nubbi fatta. Jag måste sagt att man inte just är ollut det gå muistallis sikki biutu birra ja dock terminologia låsa biutu birra. Mutta mun arvidan att det dock alla är att jag tappar den seminarier skicka galka den en på kallmustuktit. Ja dock luossa halta saami ja teostelis luossa naali, jolle tahti nubi fatta. Ja mun jälkeen onna seminaari, jossa on ollut saakka tampirra,
tämän siivaskolle vahtan olo, että reguläärin arvallus, millä jo digastallamis tal mi direktoraatalle otetaan tiennyt chatadoa ehkittu ja maide mielellossa piirtu ehkittu. Ja tämän min vastaus leijulemmas kukki häikki, että viidasta itse valti, hunnan valti puhti paikkalas ja saami perustumi. Missä teuske tahti tiennyt sohkomuus haltsaami ja maide tahti paikkalas biuti ta pitju juvol koska Suomen ja Norjan tahta kollegia sietallan tahta indan tienu sopamuses ja mi tiedä tänne että ahte tahte luossa biutu tahkalle ollu lamas tälle digiasik ja saami digille maite torjundan tai digiasit ja dat chevulla dan att min silel allama puede veilos voda läkkitte att det har alltid fukti min ainu dan tenu sohpa mo sakte vodas ja dios ke dat le dat mai dat lossa mali ja dat tilli dat dot kan bohto sit ja mai dat garra regulere ma manka ja imel ja välkule maida tahte tahte biuti hatelle lähtsuvun vai heivuvun da biuti no atte ära olko bella aktöra la störa rolla den biutu ektu ja maida tahte la vaikko andan tahte lossa lossanali dili oppalatsa ja mun jahkan dakkalle okta hui tehallas oasidan dala patsuoda. No att ja det måste majda i dat tiedot att min se olo min gueskadan lossa politiikka mi lyhtsi hui mielenkiinti vas ja mun jahka mi lyhtsi darpasa majda olleslas tiimu just kalka digastalle just pohtai pelit ja mun lan ilus att mis tal veilas vuoda takka just edan. Saamme digi, millä sadden siis kuuleskuuden sielkomuussa ja mun jähtän, että täällä millä miettuarju tänne, kun kiddet on piivittu olislaatjat. Minun mielestä löytyy miha pueri just, että löytyy taiko valtaan ja unidan pohjaa piivittu kohta paikallassa rektikoetti piivittu ja teille just tahtaa, että just niistä löytyy tuossa peilosvuodessa. Att min haltarsämi lyfter det gå almalaktig. Det lyfter vad duhtan haltarsämi. Det lyfter minst av eller så det digger så långt mami kalka, mami sakta regulerat den dille. Ja, min sille då eller så då nu mun mumielas lärt att min sille alma eller så då haltsit. Ja det lär att att jag ska lägga giddet om bjuden och modell att arvalosa lä. Det är anke nu att det är fettelä mot inland att positiva då i mig jodos. Ja, den sivas att min galva sejlut i den min arbeverot ja majde min kultur vodå ja min vettäig mot min kastus i den arbeverlas mahtumat mistä. Ja just tämän kalka mennistuvut, det är på sami att det startar han Susan kalka olista plana må vi sätta och alla hittan. Ja det är väldigt spukta majda i dag att det är lite kalkan däcker kultur ja och appa han bjuder och jobbar. Sajis, det går onimus mihtu falmista, det är väljusvåda att det färdigt i min arbevierut och att det var spålvajde. Ja, det leder åt att lyfta mig hos att starta källkada. Vi starta i sami beristumit och sami digi har mig att det min starta källkada. Det makar ut och kallka sajis och odal på just att kidda tambiut och det för att det är dietigt må gås min starta rappa tambiut och fas. Ja, det kan lilla vår sajis. Ja, det är bänt att gajba hos min bjälle så att det är fett. Mi fette sova riktigt innanför att i sådana här fick jag gucka där kallgele
kiitti juuvan. Ja teille ei tahta, että jos alkaa katsoa voi nanne, tämän johka saami kulttuuri, te vetsi tahtalle kerkustel vuoroihin ja ruhtaviin tai aasahuussa organisaatioon, missä ja tjaadahit, nanne ja tjaadahit allama vaikkalas ja emi almut haltasäämi rankuevlus. Ja tälle kertne kasvuolemassa tahta lää muu ainnumel. Ja te luokkaas isätte rivheere ellin laipi haga sikkarasti hatte tiennas. Daffer tanke sajis ja das rekti kuddi taas handle lämmas tiennas. Nu att det måste moddu för att det digastalla juvo tamma i att just det pisan av den bjuder det för att man inte bostad dit den i att det riktigt går det satt och det går säkerhetsdäcker unimus tjänas den aiki och kallega lättat kitta det bjuder. Mun det är den att det är också sitt mot i mått all det uskigt då är det ju hålla sitt den att kallega bis att det bjuder kallega talmade ja aiki att det är mycket beauty hunnit talfalle att galgalle jogalle andäcke veilos vuoda beauty kuhtäike. Ja mun mai teusko aivillan tänne, että mi fette varas valdi min oksas lössä resursseja. No att talle vahti vahti stigostallan ja muu sille teuske bortsautsi, mutta mun anke halia tahtsa tänne, että missä kaipadusat ja vuodemus, että se saattaa täällä sikkarasti, että johka saami kulttuuri ja määrä saami kulttuuri, että da valtiovujit, että me säilut sitä noutskuulu ja tanssivas siis fettille, ollislas ja puhede toimai noutskuulu. Nu att det alla att Madde Sanni från Monhalian där då så alka hit den seminarie så var mist att bästa nila så där alger kus att lite det var schampo schallo schamma i det att mon då så dock den Sanni sa ju mot då ju se veilos det no just alla då i man det mon sa var att det där lägge på det och på lockai. Ja det mot det den där kalgela tigastalla mot mun len jodos ja mun insatt ge och titta alla gå jotta telefona den lockar ett mot se video nalte mot den mangel den boddo eller mun kalgan anke vigga lätt far och telefona bakte. Så att mun gätchalan leoda hoba veilerske. Och logito det står mig ut. No, lösko muus tän jietnä ja ollu kiihtu silji, jos muus lää jietnä. Tuus lää jietnä. Jatko mä vielä. Vaan puhede. Mun vähän palläin äsken, mutta ollaan mäin me puhede. Iljan vastu, että ton välte säni sai jo. Koi oin kulla. Mäin me puhede. No nuu fall. Joo. Vähti saakka vuorulla la steinaris ja ei mun aiku äikki dis välti kan mi många den pottu halla väl tärkila på det munen är då att den sääni steinari ja vart fies mu yhtäli kiiton lä ja vähän mä on aiku jo ollu kiihtu donuttas ja kiihtän podiumon siellä hirma suome NSR webinaaris väsälasti kun mun ei mus maitta jokti äikki snubbin juuti tiedin NSR:ssä. No, että täällä hirmat, täällä mästä tekee retro-kouttu. Joo, luossa piutuu. Millä otna vätsuotta? Mu poi tjalla tai säänin maikun toki tästä. Täällä on, että RB-virlos mahtuu vuotivältiin. Täällä katjun sikke luussi ja luossa piutui. Kun tämä on väini täällä. Nu säljer man namnet i att det alla märdoven att det låsa bjudu kallika kildujuvut tjänus ja maitte ei määras tjänuvonas ja lagamus määra kuovlu tän jai. Ja mun jäkkan att det alla vuostaskärde kuudatuhet jahkei att det tähpä tuppe.
kun lossa piutuu teannus, tuolla naumalassi jäänne, kun täällä parissa, kun kohta tuu hähtee jäi. Ja mainitään ei vielä ootaa tammiäärä tuuvun, että mohki firmi piutuu Finnmarkus. Mainitään ei kalka kieltu juut, ootaan kuas nuppi tuppal kieltuus puoli. Ja mii lämmas staattalas ei se välti akkastallan. Maanin tähla tarpeeksi. Jo tähla hui ollu jai. Suli neljä vihtoja jai tahta. Akkastallan tähla tarpeu chohpat tänne ärbevirlas firmepittu sikke vuonnain ja dianus. Ja tähla tähpätu vaan koska muuttu osunnollisen tsetselujen. Jo. Leo mie vätsuoli. Ei aro jätti mohtun pia mikrofon alla, perä haalas teinä. No joo, mun haalan, joo. Ja tässä suhpan tänne ärpivirras tuossa pittu sulli näillä vihtelys jäi täs. Ja tässä vaattan hui botnei, tässä mästä nuhkamin jo firmepiutu, sikki tianus ja maittei määräs. Ja tutki akkastalla maanin tällä tarpu kähpiä tuossa piuttu. Tällä alu tjotsu tuun tai neljä vihtoja ei. Että tällä poittilmääri piuttu. Tällä poittilmääri piuttu ja ei mihki jäädä mitään, että tuonne tuossa näillä njekkiä. Mutta ja kun ei se välti tällä, ja ei se välti tällä suomalla. Tällä vuhti väldän tämä tutkisla muistolan ja tatjan. Ja aalu, kun tutkisla jälkeen tällä poikilmääri piutuu, teillä ei se välti tjohpan ärbivirras piutuu suäsi, sikki tianus ja vuonna. Ja Danilla hirmat ärtit. Väsit tämän tiiliimi tällä. Ja monilla tämä härti. Jotta se härti Danin, kun tutki räsi tällä tjuvujuvun, ei se välti sillä pieskijan, tämän ärbejyrläs pivtu, mä ei tutki sillä toikin, että tahtaa sillä vaikuta negatiivalle, että se luossa näille. Ja lihke, väini täällä. Että luossa näillä puhutaan nuu botnei, että verte aipas kildujuvut, sikki tianus ja mieras. Ja tiesla hui vättes takki jordosan tjolam, että maanillan jää saattaa. Ja mus la okta teoria kohtut. Ja mun on parkan hui ollut täällä, mun on jakki vielä täällä parkan just tän pääsen parkas jakimielimästä tän ärbevirlös mahtuin luossapeittuus dianus. Ja kun ilhät afkut hän tjohpat firmepittu luossanäällillä berenjettjan. Ja tällä runtulas tutkei järra, että leuta oli järäsivät maanin tässä luossanäälli njettjä. Ja tämä ei ole kun on suuvun täällä tänne ärbivirras piuttuu kyhti kolmatsyhti jäi. Tässä on, että Oudal, mästä otnäpäivyräkki. Tän oli ei alamut. Tässä on tuolla puot predaattori, aipas välli. Ja tässä lämmäs maittaa, tässä lämmäs kuulimaa ja piutään, haukkai, kuvtsäi, syövili ja nuviita sebut, njääjäi, tai laborra. Mutta tässä oppa äkki tai pyytään firmi saimajan. Ja nuotti tiehäillä päässä laskat. Mutta ei se välttä, tämä on ehtoilla parkaan. Joo, tässä tjohpaan maittaa ja pitää puhutaan kohta tjetselohjai. Teillä puhutaan maittaa määrä tuossa, että ei kolka päässä pyytä, nu on ollut teidän. Sain main mai Oudalla tahkan. Ja tässä tietysti vaikuttaa taas, että puhut tiekkyeli maalla luossa tsevkai porri tällä lassana. Ja tällä okta tutkamus tahkui, kun maita ei biologi välistä määtä ja jäikin. Ja tässä tutkan tsäijätetään, että tällä isuras ollut hauka ja kuutse dianus. Ja tässä porra hui ollut luossa tsevkai.
No, että ei okta ei mästä kalka vaat muistele hatte tiesillä vaihkutus. Ja na ei huudus taas. Na vo puhta lottit, matte massa lossaborri, no tätte kussa gärsi ja no vi besäpput. Tasla äiti saada ta maittei tasla biutujuvun kiisai ja tasla valtujuvun monit ja olmosa vuotson herskustallatte tanna. Ja mä ajan mäksen, jota mäksen tämän, että tie slotti, mä ei teillä hui karra luossa tsiukaporri, tai heillä päässä ne laskat, ne vahega tässä. Ja huurus vielä tiesä. Nämä on jorjut. Jorjutla, tästä jäljellä, että ei luontoreservaattan ostunut oksilöi kyhtis. Tällä lähtee kolman jäljellot Norjo, Gärgen Norjo, Dianon jäljellis. Täällä kohtuullaan kolman jäljellä tjöd, Gärgen Norjo. Ja tässä pohtuvat tästä torra Norjo, tästä haavertat. Mä oon maittajilla Dianon jäljellis. Ja tämä illa lohpi pyydi. Täällä passi jälli, ja jos kertsä fastit tai Norjoidi, te vetsä politiikki tolvujuut tjätsolle. Ja Tjävris, tällä manga tjöhtiä ei lämmäs hui tovtus luossaborri. Ja tähi borre väit, ja borre saadaan olle stora luossa i maittai. Tjävris lämmäs täällä räfäiduvan njäljälöst jäi. Ja tähti Njorgios lämmäs räfäiduvan kolmalot jäi. Ja kun puhti ei pitää okti, te puhkat äätiet on, että tässä on makkenut vaikutus luossa näillä, luossa näillä dianus. Mutta mitä on tutkia päällä, että tutkit dianu? Jos tahtetaan, että tehdä aipas tuossa. Ja predaattorit tai ei taa makkerge vaikka. Tämä on jo tutkan raportin, että päihki kohtu oli, mutta kun luossa näin linjettiä, kun jätsällä pyydän luossa botnei. Te taitte kohtu tämän, että predaattorat maa vahekaht, että luossa näin. No, että tämä taakki tussin ja puavustahkan tämän ärbyrrös mahtuu, millä olemuin tämän oli edes. No, että kulttuurilat tähti. Tämä ei ole idakilla tohketahti i manke lääkkäin. Ja minun jälkeen, että minun halla näinkin farka nohka. Mutta minusta on mieltä, että tämä lohpa apsutus. Täällä ei kalkassa käyvät, että äikki tussas tutkimukset, ja leo predaattorat vahekahtit luossa näillä vai ei. Ja mun vänjän odalla ollu aikomus, että tien kuului, että täällä färtikalla faisi Suomessa ei tutkaa, että odalla kun sähtää parkat maitia. Tämä ei täällä kallikä tahkaa. Täällä on, ja mä säämetikki ja NSR välillä käypiä. Täällä on, että täällä pitää johtua programma. Vartus potnäi predaattori dianus. Ja kun vartus potnäi predaattori dianus, täällä maittaa ei ta härkin lossa beutui sekki Finnmarkus ja Davi Tromsas, ko Dianus lämmas valdu vaikutus maittai määrälossa tjohpa, mitä näillä vihtolla jäi. Dianu tilli la akastallu juvun tasa, että maittai väänidet määrälossa beutu. No, että tämä oli huikuri, mä itse kuulla, että Silja, että tämä kertsoi, että tien kuuluu, mä ei perre juurissa. Ja, no, kun sä tisot. Jälkeen kuin täällä. Tämä on aina ja kullat. No, mun taitin jo itse vähän vastuuta, mutta kullunko, moni uänne katsoi, mutta kullunko? On kalkunnut. Joo, monenkin, joo. Että okta väl, sämedikki värre käypidet. Sikki programma käypidet predaattori ja maittäi, että tjadatuvu vielä kättes kuoratallan
niin starta luontohattasjäp, me tiedän, mitä luosa ehtui, la taavathan takia skandaala mailla tahkaan täällä. Olu kiitos. Joo, kiitos Steinari. Hui siellä ka sääni lävi Steinaris ja nu lähti tänke häve. Ja lähti puoli aktuutuus ja mun kaltoa jun kapsi. Ja lovissa jos mun eski vähän jäyhki niin kullaan pois ei saa, mutta kuitenkin la maittai saastallu juvan josta tä pelkäts kuoratalla, mutta tän kalverehti chaihti. Mutta ollaan aika softo äivillä ja mai voiretti ja tutka vel vihta ja te. Atte to alla ute ei väsä RP-virullas mahtuu vai ei, mutta atte mielikin tämän kevätti, tämän mukaan tuonjuu. Ei mun saa äikki ja kommentaareita jätän päälle. Ja tällä pähteekin vaatju säänisoi ootne tästä Kamilla Bratlan. Vaatju jos Kamilla muistali kiljää ja kospuada ja te mihän kullamme jo muistavat. Joo. Kiitos, Vesko. Kuuluuko mu? Kuuluu. Mun on vielä pitkä mennä, että on oino. Hui farka täältä. Joo, okei. Okay. Joo, kiitos. Ja hui ollut kiitos mielenkiintuvassa Saanin Steinari ja maittain Silje. Joo, musla ovdan buktin PowerPoint, jos mun kalkan johkit muu skärmadal. Oinako? Ei oinu ollesta skärma ohtan den ja meni jambel. Ja, kul. Tänä, tää, hoi poin. Okei, ja, purre. Ja, muu ovdan boktin tas nammale 5/12 for laksen. Ja mun kalkan daros ditt dal. Ja, jag är ju alltså både forskare. Forskning är mest med det här med det här. Jag har missat efter oss. Man kan kattira och offna. Men det här med det här forskning är ett projekt där den låts och halts fram. Och så ordet med i skatt mat. Det jag tänkte göra var att träcka någon linje och laxen. Jag har postat torsdiga låsa. Förra stora krisen. Det står alltid stora krisen med den artikeln som är här. Så som Steinar sa, det är ju... Jag har inte fått som Steinar låg alldeles. Jag visste att det är ett tack för att det är ett skärskild och att det är ett roll. Och jag har inte märkt mer av kolastet med skärskild och bara. Jag har mest att låga alldeles att det är helt så bäst att inte vara skötte med välfärd. Jag menar jag tror att det är mycket att förstå att de låtsas vissa av de här gärdkörande vissa av oss dit då. Där är inte samma på den stämma, det är nummer 12 som finns det här med. Vi är i kassen också i katolik i offis. Jag var alldeles med på att jag är vissa och att jag är vissa av de här gärdkörande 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 vissa. Ja, så för att träcka någon linje Opportunity.
lauti kohti või kõrgavärme või jooga sanatele. Kui mulle vihta vajale kohti, ma kiis saame kultuuri just tahtu, pole siis tehti häid ohti. Ma ei olnud, mille hoidsam kohtusti, selle älhäeva tõmme. Kolastanud määrä liittyy Ja det här är ju resultat också av en kanabad som heter folkhälke konflikter det här. Somaja norrfärgaska eller solutjort. Här håller vi alla kockarna och tjata att han bidrar till kvalus. Att det läcker kolonialismen och bort och svart. Det är dagt om politiska att det här lösa bild i kyrkematurna. Att vi vill tjena sändning av njäk. Den tjänar sig. Ja. Vad så? Vad är man gjort den där kärleken? I 1990. Jag har inte ålder av er. Och som kör absolutist. För jag har sitter en kärleken. För mig är det i en ägg. Och jag bor i en del av varken. Man har inte ålder samtidigt. Det är svårt att fem pojkmätt. Och det är vårt. På sametinget här då. Måste det här starta. Måste sametinget i sametinget i lärmöntra regulära kraft i muskon. Den här samme. Den här skolaskotten. Den här är riktigt bra. Nu har det behövt smått och bonus. Och då tycker jag ställa offer på radi. Annars så blir det ut. Det är inte någon oro vart på här med i halvt med. Lossa näissä ollut tähtiä, kun on toistakin. Sametikin, tämä on myös sillä, että olen kohtanut tiedahus. Tämä tiedahus on mennyt osalla sen nostu. Ja ääraa niitä, koska se kuulahalla me fuulee. Ja tällä on muu säädävahtoinen mahto. Man inkluderar kunskapen, men ja arbetar och smakt och vad ska jag få när det hans är smakt och smakt och smakt och jag må eller olomäktigheter börk jag lera att må detta läggo sagt i ära smakt och både inte att det är lösa smakt involvering av lokala form av folk jag må ha att det är bästa lösa olomäktigheter på dessa omgivning jag håller duskan just bastalas ja arvirallas mahtu namusten alokas
Salmenprosjektet som innprøver for forvaltningen og forskningen. Eller de gjør det. Det her er jo veldig høyt. De setter da bærekraft foran sitt eget fiske. Og de anvender da kunnskap ser ut før i håp om da å kunne få et fram. Multidisciplinært forskningsteam og skolte sammen selv. Ja, så det er mer diskusjon om hvem er det. Med torskestoffen i 89 så var det ganske tydelig at det var overfiske som var den skyldige. Her har det vært Fraser River har jo vært gjenstand for veldig mye diskusjon. Fraser River har I nylig har det kommet en dom hvor veldig sentral innsiktsruta til Fraser River laksen da måtte stenges ned innen 1. juli neste år. Det her hadde sånn nedgang. Klart at det her er veldig komplekse årsaksforhold. Mange mener i British Columbia er jo andre slags som egentlig er akseptert hvor da. Klart at det har vært en økning i antall oppdrettsanlegg i Finnmark de siste årene. Det er ikke så mange. Årsaker kan det også være sånn som predatorer da. Ja, jeg hadde en kommentar om trafikklyssystemet vi kan ha på. Til diskusjon om hva kan laksen lære av torskekrisen. En egen rettighetsgruppe egentlig i forvaltningen. Vi låst til at det siste spiller en krav på med det for torskevisen. Som at jeg er fikk at du ikke skal kjøre noe skjøret. Han er jo ikke skjøret annars går det handla mitt. Helt mangler. Alla skal ikke være i det første lagt. Jeg har ikke skjøret med. Han går så ut til det. Han er skjøret med. Kostet parallelle sammen. Riktig politikken. I tverrfaglig forskning. Her må man nesten se til andre land som Finland og Kanada. Hørte meg ikke at de her er ikke inne på. Så Maja, Kanada. Skal vi se.
kauna tähtöä riftes puolui. No joo, nieve. Joo, ollu kiihtu Kamilla, jota sekin hui oulu tiedut väänihi säikkis. Mun mielestä leikki jää, että tänne niin, että missä vuodekki juuri striimi tähän, että olemme sähtö. Mä annan kähtsä, että slaitsa ei tälle toppeleuskin vangia. Mun enkä aikaan puhunut heidät, mä toppeleekki, mutta leikki hui oulu keltulas tiedut. Tiedellä hirma huulu tehdä keltulas tiedut. Niin joo. Tolle mi manna nalka vähte alemmän ja tolla aaslat. Ja aaslakkal muistala hieski tonla ja makka tuo jääsla ja alte ne veitä sappu. Ja te mi välti ta manga pottu. Ja manga pottu te mi viitas tsahkani hälösti ja aina just oppilla kuntelekki. Mä häli, mä itteisi arvata viistaa te lähki puhdus pahtimaan, mutta te vois aasla. No joo, ollu kiihtu falle. Ja kiihtu, mä en ootti sahkavuorui, ootti sen Fertin namuhasti, lei tati paha puh hui vättis, kalli tsuovuhtan tulokko, mä taas lei vähän hei jos jena jafka ei kasko tainu. In fähten kalli nuo ollu mai Kamilla haalai, mutta mulla on lihkus pessan Kamilla outel kuulla. Joo, naa saavan kuitenkin kuulla pehti, että sikki säämekilli ja saavamista arrokillikin mai muntalaikkon hallan. Joo, mulla on tuolla skuvlaalema aasla, neljäs aaslat, tai jomnas aila neljäs aaslat. Njuerkkänis, tienulieis, eeret ja ammal pohka kitti mikrofonaikin heille haikumentel hallat. Joo, mulla on teus ai, etsän ai pöytän luosa, tienus, tälle muusla ohpahetki ohpuu. Mulla on masteravältään alkoalmo tutkamis. Päässä on steinarin oftas parakahtan olis. Mulla on maittei säämiräädi, värrepresidentta. Ja no, täppä mun tällä on varra enästän luossa pyyti rollas. Ja maitteilla on teos challan tutkan vähätä jää sinu. Mulla on näppä softa veivillis mai Steinarla lokten ja maille nopeassa noulussa astella tai piirrannu moni näikko kiertuhti suutsuäkkäin, mutta mun puhta muhtin oinnui tässä Tampirra makkerjuurta muuslalle ja maasjan erenomaan sitten mangimus jaai äikke luosa ektui. Nää muu piutuskiivirla ähtsi ja ähtsillä puheres olmusta läve. Äläkin jos kapma ikkäs me tahatte makkar firmi ja kalekää ordne pohtekässä ja jos me tahatte jos tarppo saa vähän vaikka suh kolokata jos saatte tulluve kiitä ja tielle jokta chollo fermimasta vuelle resmi sorrosta lainutan verte odosi muerti ja viekkertalte äsi että suusta luossa piutu chovu pueri muuttui mehtäjai melte ja mun jahkan tahla suunnita maassa sun puheremusa liihko. Nammala siitä luossa piutu. Ja tässä on teus päässä paraka olokun pääsihtäji puhere ja he jos täälki ja sihke liikkostuvo ja päärehtivi ja muhtumen vaimut se ehkä karrasihko luossa tjäknä feremä ja verrattis mehtä, että piisena osan tahtelija. Verte kuulul laahko niitten tuo pakottan fermi ja ielka mento karrasi kaihkuva ja hilutte. Ja mutta isä te lihkää äijä tälläkin on tätä on sähtää vaikka fermi vauta jos mä kolokata kilo chakman ja nä rohkasi potne ja tälle on sähtä kärkivihtä luossa no verte tuopma hiela varrua soktana ja tälle ohte manna buure siellä ruokastan tän kuelinu. Tälle läve vähän ponjasti moojiko. Piutulla liikstuvan. Tällä huiso on myös paraku ja mulla on tosi johonkin kiesi tämän taakkan. En lähtä tarpeeksi antaa kiesi parkku ikäls mehtä. Mutta tuossa pohti kiesi oli saada Eeralaan kiesi. Ja kun mun vuosi kuulen tämän piuto kiltosa piirannu, vuosta muutsa mun voikas mihten, että kalta saada väivän lossa olles kiesi rihku laa. No joo, mutta voi ikään liian kallan shaddan tai härjänän tämän tahkakon.
tai ota tienun julkkatu sai mieltä mun ilian lohpi. Ilian vei olla su adju loovi, se ravahtan ärpe virlas piutuinu. Mulla muhtin jäi toppi saattan piyti loovithaan. Mutta tällä teos oli Eeralan tilli. Ja kal mun verhtin tämän lohka, että kal tällä Oulu reuta mua eeske juurtasan tämän luossa nääli tiilipiirra. Ja kaltat Timmä Kessi lei muu ja mankkai eräpiuttu ektu joille katastrofa. Että sähtä vaikka lohka nuotte mun kotten olles kiesistammai puerjaai sähtä kotti hofta peivis. Mä voi eikä kaltat leijällä hui tulve Kessi ja mua en päässä nopatan mun no täyvälläs puolto saajis pyyti. Mutta te uske vaihkuhtii karrasittasa, mutta taas vuolla kehtänyt verrettel mieti, että lei erinomais heittoluossa jahki. Ja muhtin oelekin jouan illa opa tihtuike kuelli. Ja kaltas lemasan tälle muhtin heijos jäi mannelai täällä. No tälle, kun ekte tuohon tsechan uplois, mii parkkaimmehtän ja ellos tietnu liikkatusan. Ja mii fallehtimme karrasittai staahtai merratusa rädje herenomaisittan. Säämi järpevirollas pivttu ja min piuto riifti. Ja tämän ektui teustille ija reutan, että staattahalla tämän käsis, tämän piuto kilto siis merritän säämi oenju vuestä. Ja tahteus rihkumin ees merritän riefti. Ja riefti min järpevirollas resurssai haaltasit. Mutta tota, mii leivo eikä reutannu. Tällä, että muus koittukilla karrasi lassan antaa fuolla luossa nääli hektui. Ei mun tällä aito jääkätä nuheittu tillillä, että puohpiuttu kalkkasi keltit. Mutta voika, jos tienu chat saatakin korongo neunnan luossa, kun tiimä korongo, niin kaltalla voika tämän väivästä tuottavuutta, että eh misähte tai vaanna kuuli nuu karrasi pyyti, tai eikä muutui pohtella ainunnit luossa pohtea ikkis. No tietnuhan leetätte geneehtalatsa rigge semmossa tai mankkapäällä semmos Atlanta luossa johka mäilmis. Ja tahlata kärä ääräpiman Mija Hodgson ovti puolvajan, että siia mähtän pyyti tämän lahka, ja että ei jää kuoritan, ei jää laktan oftae, lyöktän oftae luossa näälitoppeja. Tällehän läävet joutamerkka tehtiin rastapuotu jompi letje tienu kuhkotahki maitteje rastapuotu. Ja tälle lei Fertti joelle tärkkille kuulla tällä, että mehtä tjätsataa olomu jonko. Tai rastapuotu jonhan letje takkärä lunkka, maikalkka jäin tuolla raavas. Ja te kalkkai kuulla tällä, että kues kuteke oelke johkila korongon kueli ja kues Fertti tuolla tai lunkka ja raavas. Ja tekkär tihtolakkai Oulu tärkkilot ja tekkär ene dynaamalas haalta seppi lemaisanko mai tänäikkela. Ja täällähän tahla pennotsuette jae sulliikos tahtahla vältän paatkilasastan tienuu haalta seppi tai pitjän tai vuostas nuolkkatu sai käftsenu plus tjejaloes. Ja tavistaata voikalla vähätsimeltä jauhka kohtaan, min mahtu haaltasi iätsätän pivittu, kun tahoittaisi västätys luosa kähtemis ja pivittu haaltasemis sirtasu vai stähti. Na eske Kamilla naamuhti jätän Fraser Ienu Kanadas ja tuota ei täällä Borgemanus tiimä. Eemi Almo Junnocha toppe British Columbias. Näpe Kanada kuvlus käipitetti kelti puottan rukses luosa tai milja sok ai salmon hänkalas killinu käipitetti kelti puottan pyytima toppe Fraser Tenus ja tahla teos hirma stuora etnu tai heke tietnu tahla loikette stuora ko min tietnu ja siivatan sin käipätus silei luossa nääli erinomais heijos tilli. Ja täällä teos tienus Norkka ja Suomas tahtahaikosta, tämän luossa nääli heijos tiili tihti kelti piuttu. Ja täällä teos muhtin säämikki lehtäävistän tämän tarppu kelti piuttu.
muhtomaitta ja Oulussa ehkä karrasi vuestelaste. Nuunu mulla on voikas mehtantana, että makkartillis on tienulu osas kalkkasi lie vai säämi hiecha merritif cimmette kitte luossa pivittu. Naatan tantiili ijähnu älähki oeinit. Mutta alkoi houluta kärä stuoraa kaatsalta maittamia ehteelle fästätussa. Ja mulla on smehtana, että mun omikalaika tehti, että miia takkär kohtolas piutu, takkär räikkisko mäilme mierat, maitteita, että säämi ähpi, tai heke barents ähpi, tai servis, no meera riyte, että takkär vuujomma heija houtal väsihtuvan. Ja tahti on siinä nuo äläkki chuujuhti, että manke ofta siiva, että manne luosahla unni, että täälkö outan. Mutta tahla Oulumin ja reutan, Steinar Haalai tai Saiva Chatsepele reutatu sai, maittei vuonna reutatu sain, tämän preraisuunna piirra. Totella mun kevikkaan ei virohkas mehta, mahtalla velle mahla reutan. Ja tällähän laita tilli, että vie ehkä ei tseltsenu puurestan merraa mätkis. No, on muushan vikke kehtsä tälle juhke kuului tai siivai. No, teusta merralla issoras viittis ja hui kompleksa ekovuäätä. No, tällä sähtä orro vättis olomuis mehtä, että muotta sakalla kaupa nautikki vaihkuhtit. Ja nää, jos kehtsä maitatte norkkaa luossa biologa, että äällä kuorahtellaan tässä muhtin ja äikin siarvostalle, että jos tuo rämus aihta luussii, tai heikä man mitä nekin kohtsatuvo vilta luossa, jos tuo rämus aihta tasalla näve luossa, tai heikä peppmo luossa. Ja tasalla mankka siiva hoktella tahti toppe kärkivi tai luossa peppmahtain Oulu luossa ja tai on lakenehtala tsa heijuhte nälli, kun tahla fabrikka on shatta tuvon ja tahella mannan shatta tämän luonttu väljen prosessa tai heke evolusumna maistus jota nannosemmos että tseytset. Ei jätetä kärkivän näve luossa koronmohto eskuute jouaita ja eenuite kodda ja siehkani tai luossa jomma toppela ja hetjuti tai nääli kenehtalatsot. Ja naa teus tahtem piepmahtaa maittain ueskivi vuonna ja leppi tai luossa tiihki. Voika taskilla saakka norkkanuppin tuo rämus ruhtakaltus nu tam palttasta että tienuta heke erä joai enui luossa nääli ei täitte taati pahapu nuolu tetti. Ja mutta voika oi vilahte tahlifsita aina siiva tähtä luossa Peppman industria mutta kan mun oi viltä nähte tahla tuotastuvon tas lehtiä jos vaihkuhtussa ja ta heijatuste juvon tuorra vai puures norkkarittuske. No, teustalla vielä Oulu eräsi, mai olmos rehpus miettätä, että miettällä sivvan. Teuske täällä käydä reutanla okta, mi vaihkuta Oulu eskuudes laajai lähtemi. Ja tällä kuulostan täällä ketimmä kesiräessä, että lonttu tai heke shaksa, mikä luosa tehdä spiepmokuellinu tässä, että meera ei lekkane, me tihti siirretään muhtin tuuhä kilometra tavvelitta. Ja jos mahti luosa genetiikassa lietä tätä haalomaana tai siemmakuovluite pooradi, no miettii, jos toppe illakki pooramus. Mutta joo, ihan lattius nuo äläkki olomui vinkka häntte puhtain reutatus, vaikkapa mieraske keve ja makkar vaihkuhtus, tai on sähteellä jeskuute nääliite. Sähtä vaikka smehta moo planktoni tilli lietoppe, vaikkapa takkar kokkalanus finmarkikus, täitellä hokta kuevittäisi planktonslaat ja naparen säävis ja olle herkki tällä kertaa reuta minun, mutta mulla näytten. Ja kuivittaisi laatja tämän ekovuä taas. No makker vaihkuhtus taas. Napa toppe äävis, kos piytes tuoraa trooleri on. Ja vaikka vielä ei vikkasi ja piyti luosainu
tekkär koulu, kos ei nasjonala laht kusto, no toppe ei täittelä nuolu laa, mai suovut. Ja tiede man olu, te teivas luossake tai firmiitä. Napa, na gimähtä chileke vaikka makkar oktavuhtala karanas ruihtujon ja sallihion. Jos kuppanu tai nälli räytä, no muuta tjuhtsä te eräs laajaita. Merra elliitä sattuita. Na joo, se että mulla on vehämento ollut ja rohkan etsän oivio. Puh täkkäräsillan smehtä, mutta naa, tällä varaa ei jäänyt äälekki kauna soutussa ja Ferte on musta toivottavasti, että leho ollut äsi, mä sähte vaihkutit. Naa, mutta koittakin, jos tämä unnan korongo luosahtee, noin no, ei mun voika oinne erä ehko, että mii Ferte tälle aani fuolata sähte. Ahtee se yhdessä tuoreväin luosat kodittoppe. Ja nämä puhuttiin, tai eskuute fuolla ei luossa nää liikähpäneemi piuto rätjettu sai tihti verten kalta oltaisesti, että kalta mulla on lemaisen alle slunton tai mangimusäikki. Ja tällä teos tien lakka ei ollut äläkki falle tihti staht tai he jos mennu teemi. Ja tällä voi eikä täälläkin tähpähtyä, mutta tämä hiljakkoistukkelemaisen aittota, mihin minun enemmänsä väivitä täällä. Ja tällä tahti tämä ekovuoja tai ryytetakker vuujumma heljättä outalla oinojuvun. Ja ehmiin sähtetyssä kidde chanmi tai reutatuseen ja jähki, että miilipsimme torvustan tälläkätä reutamista heke ekokriisas. No joo. Tämän muuttelutte aikon kerkakohti Tanja sahkavuorun ja läveteus vuosvikka kauna vähä tjuukka kosnuu sahkavuoru luoppakuului ja kanta tjuukka teus oinustain. Ja te jos kehtsä min kuvluinu tappehalla olle tervas ekovuotaa ja tai on huipuerre liipa pirkehtä ja reuta heive huvvohtan oota tilläin. Ja teusketatte olomo mahtu haahka pirkejumi luonttus mun koihan antan huitehalajan ahte tällä tekkär tihtolan tähkätus tekkär ehpesihkaris mäilmisä että juolahka ihan koittikin pirke ja ihan ta mahtu kella että stabiila kun maittää luontu ija stabiila ja luossalla mai voika hui tseutsilis elli. Mutta nuo tässä on hallannut Oulumin ja reutan, Oulumin puhta vielä reutat. Ja kalmiin verrattuna mehtä, että muu mielaika pyytit. Kalaika pyyti luosa ja pyyti, että luosain manna puures. Ja pyyti mai eräkuuli ja pyyti mai tänne tienuin manna puures. Joo, tiesä mun tällä biisen on tämän vuoron. Ja keihto aslat. Tusli vuosakka vorru mi luoktu. Ja keihto sa taas aistan pyyti fal puoli väs outskoulu. Mon ajan mona veikkan chovvosikki Steinara ja Kamilla la hoino palto penut heidemme mun jahkan. Att kan mis varra velkä saastallan manga, mutta mangella tehällä mi ante vähän webstat tai voi tolka pes lonotti kaskanäs ja kan mun den niin jo ehkä loja minusta jos mi kukka halla sorvesta nahte de pesän asti ja de webessa pa lonotti ta voi mun näin jo yjili no jo yjili ko veilos jos stadia ja da johtan jo solo mu häli ditte sät maitta challi to ku chatti ko chanta ja kommentaare mutta mi älikki tal maisa mi välttät. Me välti pottu loipatsel tjejaratja ja tällä se oli vihta kohta minut. Te päässä pehkiti poosihti ja mun poosihti ja tätä me painalla huivarkka.
Joo. Atka li mu teimu kotki loipa sel tsiatsa ja aanjan tilehki, ma ei ties. Kerkosat, te tahtan apoida alku. Mun jahtsalan vuos min pohkai pitkä, vai mun inoinu okki. Aaslaa vuos pian te kotkasi Kamilla pian. Ja Steinar, täältä lehki, mä ei kutsutkin mun sijattomassa. Niin ja Falki ihtuu tehtiin, että oli hirma häfkällä. Mun ja Maija, vaikka olen parkan tai luossa ässi on viekka kuhka, joten vahvan kaljokäve tis on ässi ja takka liipuille. En tiedä, että mun mielikin tämän, ja jos minun ajattelen, voisi niin, että tehtiin te johdassa, jos mä vaan kommentaada, mä jo ei vielä tehty tämän, tai äädäi oltan puhtiini pidä, ja ehkä kun se emma kovaa, kun muun ajattelee, sanoa, että me on väässi. Jos mun tästä ei näytä älkiä tiistä, mun sitä ei näytä voisi jäädä. Päätä mikrofona vielä pitää. Ja mulla on, että joo, mikrofon kalla huidea hälös, mutta pölmää sisällä vaalutan käyttänyt, että tiedä teussi. Tämä oli huimallakin tässä kullassa ja Kamilla ja Asla ja on oppin ollut tässä. Ja Kamilla noomatti tämän tutkan, tiennyt tutkan jahku, biologisesti tutkan jahku ja tästä parkun julkaisu ja mandaatta. Ja tässä rehtonut Kamilla, että tässä kylmätsyäkässä tajun, että maittain arvostolle tämän RB-virallisessa mahtuu. Mutta kun luot ei raportti, minun on ohkan tämän jäi raportti. Te idät i dagjoni sätni RV-virras mahtuvirra. Ja tällä aivas hilkujuvun. Ja innapa imaske, että tässä lähenuu, kun tästä aukkuu tällä uutan jälkeen ja tällään tai raportin, että RV-virras mahtuu sillä, että makkelkeä työksi, että tänne lähenuu haltaisia. Tämä on siinä häväkki. Tämä on siinä makkelkeä vuotuu. Ja tässä siis tuolla. No, että inna piimaskin, että tässä jättää Charlie Juvon. Ja tietysti huipuille saakka tänne Oodas, tämän Fraser River kirkadeamme virra miljämmas. Almolas komissioonna, millä puhutaan arvalus ja tärkeämmös, että perre kiittää tohtunut blottakkeen luossa piepmataa tänne luntu luossa säilyt hieman ektoi. Ja tekkar kommission ja tekkar gårdatalla berre majta i den vartsut norkas ja veulats majta i oktirad i suomain att det manne la mannan nu hejot den där nu halta skemen kolja ko där mannan aj på sig ja mun ja just patas då den där nu halta skemen ja liikkustuvumme tämän halta skämistä ei jäädä jo ain Finnmarkus. Te tiedät nu, että kun staatta halta skämmelle, täällä on puhut häjumus ja värrämus diilis. Finnmarku jo ain ilähti oftaskin, kun sitä saakka te kiittette luossa piittuu, kun mentuut sen kvarungu luossa. Mutta tiedänus, millä staatta halta skämmelle. No, että diela okta valdoäsi ja fertin väl kertoo tämän mai äskelokken, että kuorat almalas kuorathallan komissiona ja maittei, että täällä pitää johtu i programma, että Njolikistada i predatori käppelet. Mie haastas, että vördit manga jae, että tutkujuvu ja tutkujuvu, että leo predator, että vahegen. Tämä on olemus tehtään, tämän oli ees kuhtatuhe jae. Kamilla. Joo. Kiitos. Ja mun mielestä muistelen, että hui mielenkiintoista kuulla sihka Aslak ja Steinari saakkuvuudu. En mun tiedä kaikkea, kun mun vastilit, dege kommentere to kommentarer av Steinar. Mon satt han var litt an darogillig. Altså, det her med at overvåkningsorganet er med i mandatet. Ja,
aga meeldab mandaatas ja äidjad ja vihti pahku muudust. Tälle tuohtanud on loga. Ja mun toivon, et tälle neemot on, mun jahka tälle on tihtinud on loga. Ja äidjad, et vaksun, aga neid ta kettulis muhta muuga, muuga ärlaga mahtu, aga vaadist on seal või ka, kui on tiedalas mahtu. No kui on haale jäänud kevaita. Sitten mun tahtaa, ei ole vähän vähän vähtisti kiiran olaist. No, kas me failme Fraser River. Jogas, inrikta gullan på 100-årsdåkan. Och så till Steinar, det här med tanar. Jag tror att Steinar är nog den lagar. Jag ska väl också lätta på missionen. Jag kommer att hålla den. Den är nog låsa. Jag kommer att lära mig att ha Processa det är nu lagen. Joo. Naahes mun vois västi tästä tuota ei tämä ei naakamilla järjestän Fraserien upirrata, että kauno avtsuhtus emi alamo juunnochin kosi käipidittikin tehty pivttu, että tämä ei tantää siis. Mä saa mun juhtin. Ja teus tehtä, tehärpe tehtu, tehnu tutkamis, mä pirra kamilla ei häälle, no nutakalla tahi iljätteus mannannu puures ja nu mohtais naamuhtu voi outannu nu tai biologan ilja nu alku kelpolas vuotta välti tänä räpetietu tohko mieltä että nu mos silja taisin raportti on pitkän enekke naftsa ei akkastalla että mo räpeti tulla eralanko siin tehtu ja challe tampirra moosi ei sähte tuotasti härpetietui tuohtan tai sin metodajon. No tällä tientää siis, että tie selver, että juo erä juovutuskaunut tai isähtelätys ja biologai kielaitu ehkä tai nämä olomuit ehkä on ilja, että mahtu varka härpetietuin. No tässä verte erä parkovui, otsu meiltä, että alamalakkai härpetehtu saattaisi meiltä. No sihke tutkamis ja haltasemis. Joo, tuota Steinar häälle, että ollut tämän predasunna pirra ja tuon lähti jos challentan pirra ja hallantan pirra jo kuhke ja naale. No päässän Oulu saastalla ketan pirra ja lanna ofta oivillistuu tuu saakkavuorun ja tuota ei täällä oktamai munkin aikon pohtekee se pitjakkalempo naftsai piyti tai eräkuuli. Että mun tiimä jo serventän tähtän alkahtuu voita kärre tiksun piutu. Ja naa piyten pientä Oulu haukkai, en äskel kotten suevili, tähtän kallei mai puerre tai kotti ja nääi ja diekkärieltä. Että tiellä koi hoktamai misähti, että on olle konkreettalla paraka. Että kun alpoi tekee se ei saattanutan luossa pivttu olisi johti tienoaltenu. Tieno kätte on muskal häälitä tienoalla ferretti jopa päässä juosi vakeetsinnu. Tiellä koi hoktaman. Man olisi toppede sähtäl ovelatsa johti, että pyyti tai naa erä kuuli erenomatsi tai smäävi haukka. Ei tiehän lei tuota että tahota predasjonna raporttami tiimä kärväni. No, ammal viimma jähki kohti tätä biologakki, että tämä ilja haippas tussi saa, että tässä liftsi merkkasuppi, että porra tälle hollu luossa vei, kun tämän tansuujuhta viekka sitten
Okta millä kiittävästään raportas liitä, että tuoraa haukkaa ikänne, että se pyytit. Patjel kolma kilo haukkaa, kun taas porrefas tai unni haukkaa, maa porreho on ollut luosa viejäkin. Että reftimeltä käännehä tai unni haukkaa pyytit. Että tien lahkaa misähti parakata nouti, että ahte lifti puere tilli tai viejäkin on mahtelle reaati tienu chatsa taas nu tiellä koi hoktamassa mun avtsuhtan te voi tekee se pitkä naftsai sihki tienus ja olekin juon luo paljon mehtäkalta heijä kalle vuorosuholmoke luo asit ja te hauka iä laskan näin juo. Joo, Camilla ei vähän kommentoida, että kalli käy odossa härkistä, että jäänu voika huolet kirkalle ja tämä on ikalka. Kun jäänu luossa viiltu voika huolta, taas laatte nannu semmos säämi voika huolta, mi kaunu tämän ja norkkaa sootni, millä tarvittuun lähki monia päälle patsotualu voika huolta. Tai kaunu nannu se voika huolta. Norka laagas sämi voika huotta ko tarha nubbi nonno semmos sämi voika huotta norka laagas tiet mutta damma ferte cirkalet tarha ahte manin la mannan nu hejot diano ja diano hata sem ja da ta sillat ja da kulla sikke diano lossa biutui ja maittai merda lossa biutui ko det nu lämmas aipas merdedegin tai reguleerimitta ja tai määrätuset määräsla tahkujuvun. Nuotte ja tässä saakka te tän ärbevirros mahtuu että täällä tajusi tjelkas makkeen nuo organas ja sämmetikki masähtö siitä on tajia ja bärsi tajia tän tjelkas että sikke tutkit ja hattasjäkki täällä kalikit ja färtiä tjovun norkan laalai. Kun norka laan la merduvun att ärbevirros mahtu maitta ei kalkella mälde tänne tän tietty vuodus ko haltasjäp me tahke merdus ei luntu haltasjäm smakke nu ässis ja ändalette losavittus nu att tai laa tai voika huoda ehty kal norka pel dianus jätä paskal voika huoda mutta mitä tarpsat kuorat hallama, että muu tjadat, että norka laava, nu että ta pyöritivtsyn on haata sjäämme millä. Jo. Joo, kiitos Einari, kielkademi ottaas tiekku. No, mun tal jäärasin talle. Riivasti kiitte mikrofon. Täällä on pannut manka puolu, mikä oli käsi tässä. Mun kiihti voisi teinara tämän kommentaaraa sieltä lohkina, että millä nuo hällää solmu, että mikä nyt varaa tuomaan. Vähän voisiko olla Oulu äiki pähtsän. Täällä on oktapelli, mun en tiedä lehki, kun pinnäis koskaan, mutta mun mielestä RP-virulas mahtuu. Täällä on Oulu, mä sähti porukka, no mun aaslaki jo olla sieltä saakka vuodessa, että olla vanka, oktavuota ja Oulu velmo sähti ääntä. Mutta mä mun vähän puolaan täällä, ja tämä hikuoska tussi tämän kenttämin, mutta nämä oppalatset. Tämä on härpivirulas mahtuu, tämä hiljassa kalli olma. Ja se ei mahtuu, ja tämä kiavaa taittui tämän alte ja märäkättiin ja tien tekkää toimat. Tämä lyhti maittain mäjelmä tehdä lotsa ja vielä mä jo eitä mä sämetikkiä satsi aina sporakat. Aista mä näin käytti räistä. On jo tävää lotsa tuolla aaslahtalla nuoramus tämän tivastalla, missä meillä ei ole ja tihtu. Mä ei mun kuitenkaan aina, mutta tävää lotsalla vähän vuorasuholmu, mutta tämä on jää vuotta. Ja puhutella takko, tälle vahvat mii nuoraputsa, mutta tämän kiavahlas mahtuu, että mä vahva tai tivastalla mii pohtuu. Ja tiellä mä huomasin täällä kuin ihan aikaa, että tuolla pelli täy ja ikullu ja tuonne häliin tämän lohtisesti muistutussa.
Ja vies laulu mai sähti porkasta. Ei no saat pojat maittei tehty kättä jo mun paljon tokko mä näin kättä mä näin ja aasla maittei. Tuossa se illuhtan tihti valtan mahtu. Ja ve aasla naamutti tien ja vielä mun parakan olutin ja ässin että biologa ja tutkit ja sin mahto ätti jo ja sin vuota mo paraka hatta härpi virulas mahtu tällä se Euroopas pappamista, ja rompalas vuotta mahtuu, mikä on siihen ei ole muuttu jäljitse ja lun käsissä. Ja jos tien, mun en tiedä munkin rekta mukaan, mun on mai manka ja rohkan aivia, että no mukaan eikä ofta tahti tämän. Ja mun jääkkan, että aina voi laas ja pöyre kuulata tämän, ja tohti tehtyä, että tällä arvo ei mahtu vuodella. Ja te ofta parakka ja te kähtsät. Kähtsä, mitä olen uppipäälle pohjattu ulkossa. No, minulla on tällä tilli, tämän tiivastalla, mistä tutkii päälle lukkita, nämä tiedät hittualla teivässä, ja ne isä, että perifiseeri, ja nuo tussin tahkita. Sen myös, kun minä ei niin, että näiden sinne tutkan metuuta, takia sä jättä älle vaikka, kun koska tuossa pannassa minä olen vain osassa. Ja minä olin tietysti muuten dialogaa, varhailla on, että Joala on dialogaa, mutta käypi tuolla tälle tohkitusta tuon päälle. Päätti, että taas laa tuottaa arvoa tämän min mahtuuskeen. Ja on jaakkaan, että Joala on tjahki, mihin vedetti tuolla meidän tutkijun ja olemallakai suokkatalla, mihin lami hehti tämän teihin. Mä olin siis takkaan kuottu kovan asia, että ei ole kaunosi Joalaan käynyt oldschoolin. Ja mun luoptivsin tiesä on aina selle, Karine pyytää sääniä tässä ja tällä puhelle vaikka olla piljavuikki, mutta sille, koska se on mun pitkähtu mikrofonan johtu, voi piakkoon ees. Mun koi pian ees, että heille musta vuotsi. Tämä on kaksi tietysti, että mun kallin ees vuotsi tämä, kun mun asalastan teamschecking kalle, dakkalle, vai zoomchecking. Mutta kiitos hirma puhelle ja mielenkiintoisessa sakkavuorovuotsi. Ja mun kärsta ei vaan ole tuhti vähäis silti, että muuta hassi saada oudskuuluikalla. Mun naamu heikä, että alkaa konsulttia. Millä alkaa konsulttia mutta mikä alkaa vähän jatkittain fall, saamme tietysti alkaa maita ja arvostalla ja vuhtivälti tai kuulaskuuden sielkkamussa, millä pähtän oudan. Oudan kuulaskuuden äiki. Ja ta horro, että mielestäni leijo tahkan, tämän ehtyjätte gildi tämän peytukal. Mutta onkin dialoga ja tahtata arvostella tämän tai kuulaskuuden selkomuussa tällä aina toimas. Ja minä lähtee mun vikan tilkikkiä, missä voidaan muussa täällä tahta ehtyä. Tämä olikin nanne tämän veilosuodatte säilytit ja nanne tämän johkasäämi ja meresäämi kulttuuria. Kolle saakkaan luossa viihtyäkki ja maitei tahtatte vehti min sikkarasti tietää, että min saatte kastusti min arbevierlas mahtu viihtin gelblas vuoda kalka teuriduvo ja semmas kalka hukse paajasta ke naama asahusa min saatte maitei lafarus halsi min oksas kulttuur arbi ja min arnasflash vettu oudskuului. Ja te mun on maita ei pyytän samedigi, teko samedigi radde lahtu. Mun on pyytän tänne, että mikä oli käy pouti, että maita ei tjähkimi. Ja lään jo kuulahallan Suoma samedigi. Ja mi lähti jo pouten starta vai politiklas joodihan kotti toki viidas departamangas. Ja maita ei tea, että muhtin oksas. Ja sen joudin heikki, moita tämän tai kieltä, millä tuopi tiennyt leijis. Falehti minä saattaa digastalla vähän tämän dilli, millä täällä tjöjille on täällä. Ja teille moita tietty esi, että mun naamu heikä tämän luossa tiedä, koska kalkalla politiikka njälje, unimus njälje, varempu jai houtskuulu. Ja tämän luossa politiikka lää. Doble olu ja mun tjövlän, tälle
että harva luussa, mille voi voida muussa, mille täällä viikossa liuvun, mua eri häärä tämän nukotsutuvun sodjakäts kuorahallan, haltasäämi ehtyi. Mun kaltu adju tämän olisi kanssa kalkalle kuorahallan kanssa. Kun mi fekti tivu kanssalla, mua millä kättän tämän tillai, kun tahtali ees tuollahan. Tahtamme tuollahan tämän valti ja sille, että opaikki regulierin karras sitten numma järjäädä tämän merellussa viitu. Mange mun slåi ja ilämmas tamade karra regulierin, vaan sille väylös mästä rekryteeret ja missä ille mästä teko viitu äikissä pahtaan. Ja onkin missä tämän samma hastelus, tai hille puheri tämän opalas hastelus, niin koska tämän tiilimi, lussanaali tiili. Ja täällä kun Dievas tsehkin tsehkana kiesemannu, te mun vuoden kalla tsehkata viekka olu tiikastalven. Ja te mun teedän doble eskuudikko väivillä. Ja tahte ta tsehkata större ohtas vastatus min saami tiikkai täällä kun kalka haamata politiikka tälle ojia ja ohutskuulle ja tiili lään omulle. Mutta onkin tietä, että mun jahkan tussu tahta, että missä missä vastas ohta no vastas arvoluvun luossa tiedä tu samedikki pialista ta shotta mikä hui tehalla seitu notes pulli vaikka tal ordu hui hostalleki musa ain drive että mi saatte naapurihte go anche sikkarasti tän edekti kuin tän puhtaadossa atmiskalga namnetta ja asohusa mi varas välttämättä ja kasvus sitten älpivielös mahtuu, että missä jobbe, että missä sikkarasti tästä kulttuurilas ohpu piivtu. Tai piivtu, mitä saadaan paljon, että missä sitten naakuritteko kasvus sitten älpivielös. Ja lausalaisin nannetan haltasämi ja voi saada tämän äämialmu haltasämi. Paikalla on tsehia, että kalkamaita allamaa väylösvuoda valtakuhti tämän äärpäväylösmahtu outskuulil. Mutta tälle mun kiihtään, tälle lämmä suim jällekintävas. Ja tälle taas siivas, että shodda vähän ego vanhista, että vuotta suessi. Puhutin vähän fakka, mun fekti mieti, kun päästä niille ille topi ja hiorut väimämin. Antakas, mutta ja huipuudet, että tuo aima muhtiin muuttui. Kiitos. Kiitos, Silje. Tän puhutte selkä teemme ja huipuudet on tonkin tuodju tämän Olli Slatsa, tämän sorjasmehtuun kuorahtauttamaan. Hän on vähän mangilasta samassa, kun taas on muuten uusi haastelussa takkara, ne johtuu. Sähtäsotta. Kiia tokunammata olomo jäädä häädä ja makkar olomo toppi kallikki tjohka. Mutta tehanna peli mai vaikaa fahte mun tehtyn vastu. Peli mai perehti todistaa tjelkadit. Mutta aaralla pyytän sääni ja mun huifarkaat tämän aarai sääni. Mutta tiellä äsken killen vältisään niin saa iten Kamilla saakka vuorumangia. No mä lasin tiedä, että no muuten on rahpokot vasten tämän pimptu. Se puhuttiin mun, että missä on väsätusa. Me ankkaan väsätusa. Hottu täällä voisi tjouk tuvun ja tjouki juvun. Mä ankkaan jäi ja tahto sotta tätä nolla tilällä suohta. Ja missä on tahtia suohpamus, millä on jo suohpan enduri ja mun jakkan mi ferit kujolun aftsai pitkää täällä obskuului tiesa. Ja tällä mi olu olu mun astahtan parka, kun illa tean alteta taakka mun mumo mannan jai. Ahte täällä farmaatsetti tai vaikka vuotta ei tohku kosata kulma. Älä vitsi liipatan taakka. Olu mun hasta tästä jätnyn kätsi ja meidän rekättiin puhutus älästä ja pläänne hoppsräädi. Det är lite mus hastalus allt där med det som är servodak ju. Det är i fall chocka roftos ja skorenja mutta kulata att ja tuo taas tänne kohti tällä olemalla. No makka diili mi häli da hiecha. Komi osta. Tevat tän aarai sääni. Läi poedre. Kiitos.
kolloa. Ei kollo. Teisto. Tämä on suomakulla vähän tässä mälätsäjien puures ässi, onko mun aikaa karstan tämä suomapelti, mä etän tieno ässi, sillä mä sen jo kuhkesäikin vilppan mekalle, ja meka sohkaan radalla, ja mun on nuo tässä tahtakuunnille, mä sen oktavuotas hermoset, mun hädyksi vähän pukti min pelejä, mua tähän välekään, ja vain ehkä sä iskan chiliket, ehte lohkasta joulamanossa ikäinen hoppa tän kohte tai kolmaja historia hallat me posi tehtuita kuuda harpi pala ehte taacha pahta tä rääkä me ässi mutta ämmi puerta te puola rääfet suoma ja kolasta kotelisti hänen kuhtalu profenta rääfausti ja raporta kolastan tutkan raporta illan nuo lohka, että pohjovahleamaan roksesen nuo tämän Änkäskelän raportaste. Kuollehan on vaatna, mutta toi, että politiikalla tsa valtuu, kun täällä mies äyhki on muhtin olema, vaan mannes tähtiin lohka säämällä tsa, että tähän tehdä alas raahu. Mutta ei pitää maitia rauta ehtui muoje, toppe kulttaasperlo ministeri. Se onkin vasta on äyhkin viimpuessa, kun muun taas isken radalla herralla tehty. Niin sanon, vättis vuotta mai maikakasti säämälätse tuoppa, että stahtai vasta radallan taktiikka ja tohtara. Mua, että missä etten jolkaan tohkehti, mä oon rääväyni. Jos mie tiedän, minkä kasti mie pyyti pattu tai smehtan pattu ja ohtas häälestä. Muu ähtiä on George Manuel. Ja mun on inna kuessi ähti, mutta mun peljällä vai. Jos mi alko alamo ähvätse nuo Kenja-armeja, tarkoitti ton politiikas. Min porro puohka, että mi kalakas liian muhtilahka suolittakka ja kaskanse kaunas, tämän joo vai patsa joutosi. Mun ei saa norka tai suoma porra, min uoläht. Tää kun mangimus häviä olle, että se radamme Sanna-Marin ja Tytti Tuppuraisen. Ministerin häälestäminen, että kuuttaspelo Jari Leppä leinua lohka kelläsiän vätsän valtioneuvoston tahtaa ministerit okta ja puhtaan tutkijat ja merkit oppa tienu ruksesen. Kun se on liikaa taas taatsan pättis, mutta se on liikaa että taatsakalekan raafohtoi vuonna ja tiennyt, kun tiskeä tahkuvan suomäkä ei pidä tähän jähkän. Ja kun taatsamtisi parkeja lukit suoma kalekalle vaarustan tievas rääfestuhti. Ja Fertti ja Kulttaspello ministeri pätsimässä kielläsiä ne tohko. Että lukka, onko liian harmaluvan, että tehtaan tai tuottavuuden äsi on illan merkkosuppi, mutta kielläsiä on ienäs merkitsyni ja kun vuodella läytä, kun minä toppikirjastu vielä tuohon ässi, vidä paragraafa, mä näin pajaa päällä, kun olet se tuonne, että kullia nuo jauhtamme siemmäsi. Että sä et meillä ees voi, merien voika vuoda pajaa päällä, mä näin raafiuvon tästä suopamus. Tämä kun manga mun, kun muistelin ja julkin, niin tema, mun on jostain parkipelloa, sillä mä sen lahtun, että mun verstien etsias ministerin julke. Ja sä olet se itse jättänyt, että kuuttaspello ministerille kielistä sitä. Mutta kun minä nu unna alamo, te lättepelloa ei ole ilja nustora perustumme. Mutta mun kaikki on vielä fakti, kun jää paalaan, että tjaktsaman, jos pahtaa ottaa se taatsa ehtoista, että on kuudaan harpihka lähteä että mankallekin se, kun tutkislohket on, että tähkeiset pohtoisat pohtivasta vida ja ikäisen kiesi. Ja jos hän oli puuresti on, mutta tsiitsäjäjä. Le on tuosta vuotta sitten, missä tsiitsäjäjä raahuja mentää pähtymään. Mikä on sitä jo ehkä jäädä radalla. Mutta tämä soma kuulla, että missä vähän puolla puhkaa, mutta hän oli puhti tähtäri on samoin politiikin. Kiitos.
ollut kiihtu aara ja oli huimaa sulla saattu vähän jampu tuojasti ja tuli nuppepelrää ja millä on se amma aalo, mutta kuifti rihkas ja tos mänki tohka vätti sin tän tän päin välas kuulla tottama ja eri nämä sitten uski täällä kun rääjä illan kiitten vielä nuumulla ja mun kan sovullan tuu aapju tuu saa, että oftas räädii vielä kähtsälis vahva pähkälä, että tän on puuris kun sähti ja eli no vähän keltulos analogia ja vähän sitten joku kenjaa sieltä tästä farrolaa ja mi posti. Ja te saa mun liikkuin ja mun on hui ofta äivillä. Täällä me joudut kaikkuun me vähän viehka karra siis johti kuuluu ja mun jahka nähti toppi tai staatta korituura ja on taas moitja ehkä oin. Mun sä, me lähti täällä koska näissä, että häälestit. Mutta vähän lähti ja olemalla häälestit. Koska näemme, kun efter pel rääjä ja maitta ei kuulus pojastan tiennuuta, mun jahkan täällä erinomaisesti ihan lojtsan obskuuri. Mun en tiedä, että uutin seuraa ei ole kommentaara tämän Aara saastalla mun mange. Mun Aasla, Steinard ja Camilla. Aasla, mä totta, että uski vähän tämän suomapel tiili puhuta, kun me ei äärää tällä kielä väsälostin. Mun täällä haastalan varra Aasla, ei horunut muuta, mutta Steiner pyytti vuosi saakka vuoro. Annals on hälle. Kyllä mun vasta mangi. Tävällä palalle. Steiner. Kyllä mun tiedän puolella, mä ei sehpä läävä mikrofon, mä ei kevahti, mutta piel täällä alle. No, täällä kun käytin nostella nöitiistä, en tarpeeksi mikrofon. Mutta, no, en kun tämä kuulu. Tämä koko ajan kuulu, mulla on... Kulla puures. Joo, puure, joo. Tämä oli hui mielenkiintoista kuulla, mä ei aada muisteli tässä. Ja tiedä, että oktavuota tuolla, tässä tahmi tavataan Outäniämme. Luossa piirtu säämiin tiennuliaista, joka oli aipas tjelkas. Ja tässä oli, mä en tiedä, huimella Suomen kullat on, että Suomen pelle ei vuus alkuus takia juurta, että tuossa kuhtalo prosenttia. Tammas mennessä mikor outi pieski peristen. Vaikki, että mikrofon ei keittää olemat. Reivastin jaattavi Steinara mikrofonna maittai, kun tuoma puhkai tässä jaattavi. Fert halafas pyttää. Se ne? Niin. Ja Dima ja Aara muisteli, että Suomen veli juurtatte, että tosi näidistä piirtu kuhtalot prosentteja i uudelta. Ja kalka kun juutas se ton läkka ja te lä on mentu mangi koistu fitnet vähän pittu kohte gäs. Ja ta ferti just okti räli tahku ju vot Suoma ja Norkabelle voika fodalla chen dianoleis ja maitte att sami dikki porkas ikki oftas. Ja tolle nomat han damma i Norkabelle Haltarsson kodti tänu Gölästön Haltarsjöp med TF och man mockar mer rädd och så milla tocka. Ja, mi tälki mot den läkka i att jo, mi var enigt annat dilli där tala hui dådalas låsa näli di tänu tjärtsädas. Mutta att det gittet bivtu uälet ta hi oro tockalas. Ja mitä harvallan on, että me diktit puhutte, että jään on viittikähtä, kita, ja te lohkaa tai kuulimat korungot teetnyt, ja puolemme puhutte, että takkär lohkaan rustat. Ja lohpakäätse ei käsimannu. Te arvostalla, että leomannan nu ollut kyllä pojas, että säätäisi aipas varruas viittu rahpat. Ja just nu. Okti räädi kamna tuva Suoma ja Norkabel, että sähtäisi rahpat. Te raavasi pittu söinemannus kökti päivä vahkui. No, että sattasit käfti päivä okti vuot. Te koistu nuora maittaa päässä, että ei puhuta sitä kerran puhutkaan.
sinne härjänä, kun ei luossa piytyi. Ja mun tiedän, että juksat tekee tjoutus, että täällä käynnillä kuhkidossa. Mutta just oktiräädi parkaa tässä. Det jag kan att det har mig sätterskilja fejurs. Nu att det kommentar. Ja, och då väl. Att just att det mån inhyrmast. Just bättre gäsela börjlåsa jag. Gå mislämmas odal det är nog tjätsat av historiet. Hur arbets funnits låsa jag ett. Ja jag är många lämmas fast börjligt. Men om man tar tjejtjön kjöde njäljelå i kolumma. Tjejtjön kjöde gaktsilå i oftsi. Gaktsilå kjöde njäljelå i kolumma. Gaktsilå kjöde oktsilå i gohta. Det är lite vitt att funnits jag i. Ja gaktsilå kjöde oktsilå i gohta. Det är arbets funnits jag i. Nuppi jag i många oktsilå tjejtjöns i iskor börja. Mäl med börja mås jag i mig talle dina i godas. Och alla kvässjel i lämmas. Ja mä itse osun tjöti jo enlä määttä tekeri jo, kun biu tuli aipas välli. Mun on sikki märrelossa biuti ja stanku biuti dianus. Ja mun äijä, ta biuti kuuften kiljan nuhtin käsi, käsnä tjöti kolmalle köftis. Ta hälki arra kiila ja biuti käsi ja kohti köhti luossa. No, että tämä hiilä huoskärdä, että luossa nällillä välli. No, että luontumai. Luontuu smailla baarut tämän luossa hivutaa ehtoja. Ja mun ei hirveästi just pähtiäillä, just näinkään siellä pyörin luossa johonkin. Kiitos. Meitä on kullu pääska. Täällä pantaa puolu. Mulla on aina, että täällä missä kolman on plus miinus vielä. Mun ei eskäärä välin rekta, joka äikin hurikä. Mun hastalin kaltuu aaslaa, mutta heitillä pyytän sääni. Ja vaan chumin sääni, että mun ajattelen täällä heitin. Ja kun te heitillä häällystän te mielikin, täällä vähän te luokka kuuluisi miettä. Voi jää, mä annan minko saakka pojelaikki. Hei. No joo. Ei voi. Joo, kiihtuu. Vasta muuta mun justadoin mai aarahala ja mai steinar kuittiitti ja mai puokka orro kuittiitti mä tämän oksersparkkuuden. Mun kan mai tämän häljään kuittiitti ja tämän verran häljään tatsi, että missä ihti mai tääkkää onnusvoika vuotta särviö alva. Sämi onnusvoika vuotta särvi jaakki tjähkin, koska mai tää aiku tjähkän, että täppä otsioas mehtä tänne, että lähtää tuottaa aina äsi. Tämä halvalla vuotuutu on tälle tarjota meidän tinkki äsi, millä tämän vertimen alimusreftiin täältä mieräädussa, että muuta sämi kylästän reftiin täältä jälkijoai ektui, kun me jo vuostimme tämän äsi täpeä ylimustikkiis tälle, kun piirtimme astan lovitaa, tai astan meidän mattui loven. Mutta miettii suomassa tahtaluovitaan, tai min joa tätä halvalla tasavuotuutuvun ja ihtiin tuolta ilhaikumen tjohkan, että smehtä fast tämän lossapiutoäsi. Tässä tietysti manka äsi ja puhkaa sihkarella samalla ja vielä sanoa, että liian tarpuuttaak jo ei täällä on luossa. Samalla kai liian aihtaa välte samalla kulttuura. Ja lao väät täällä takkiar suotjelämme, että lao tässä vaihkohtus, että kun luontuu liian taakkan tämän, kun mun aina, että mä ajas tahtalla fikkämme, mä en vähän kamilla tuokko saakkavuoruusti välttii vuhtia, että täällä äänet vai steinarta halai, että äänellä nuo, tai sämmi ärpövirallis pibtu vestää väät, kun mankin järää pibtu. Että tällä te on häli, tällä on mangimusta kär kolonialistalla vuhki velko, ja parkehtan te on luonttuu suotjelämme naamaas, mutta että tällä häliä maittaa tuonne aara virpa vähän tuonne sitten herra, että liian hirmat astan älkkiä,
stahtajan stenge tän tenu chatsata ko das turat masada kalkshit ja kiavate puot veolash tuen naftsai lia justavan tarkata reuttama ja van merra ekologia ja tannatte maniin tätte luossa i väje puures te tan teo chilkade mai ish personalach mai pitan pyytän ja tiimää monin pyytän erää kolkaten tämän maittevohko kotten ofta luossa ja tielin mun pyytuu oinen ahte maan uhtsa päni kuelli lei ja tuon ahte ja tekkär nuo tjuotsuhtus velko mis mehtä tältä arpevirallas pyytuu. Tahatte kinnu lohkaa, että kuelli imahtasi karvi firmi, te illakal kuulästään. Kuellial mähtää karvi firmi. Antale kolkata, vaikka muomi rahka ja chappa ja finna marti, finna kolkata. Ja samalla fasse, tähtä firmi ja puolustaet. Tällä takia, kun tällä tehto saisi ja tämä pyyte tehto chatsis. Ja tämä pyyte uhtsään, tälle olla uhtsään kulli. Tämä pyyte Oulu vajis, tälle olla vajis kulli. Mutta no, täällä tuske, tai niin kuin mun kelan äänestäkään RP-virallis pittu päältä, jos aina nähtä uutta merkittiin, että vankkuun paitse, ja toin tänä ikkiä velkolla äänehälkään uutta merkittiin, että tuollakin voikka pyyti ja tekoita porapuhtsa puhutta vielä, koska issorassa pyytet tämän kärtsessaajia. Te tällä vasta kerran, että tahot sä tämän jo ehkä aina rokki ja tämän kostat kielki kostat väni kuillilla. Että tämän ei täyjä jurttaisi, mutta että tällä päktilut piutovuhki kota fermi. Ja tällä ohtalla kai tämä hiljassa sama ekologalas, kun täältä puoltosaikki tai fermesaikki. Mun itse täällä tietysti liitsi mielläkin, että kuulla mä tutki jurtaisi sanoa tämän jurtaisi. Tätä maikalluksi pukti houtana, että tämä hiljaa takkärä tätä liikkaa. Missä puoltosaikki, mitä pyytää kiesiä, jos on puolekiesiä, tällä kuhkimusaikki, kun ette kolme vuokko. Ja te heittää pyytiimis. Ja teimä tähän jopa chatsis, kun ette tuohon tsechamlok leikolle ja tulvia kiva käftsimlot. Tai mun seuhtan tai jaite. Tälle ei se sama tähtä, kun te suhkuu tälle fasiljat. Että täällä majakkär, takkär äsi, majat on stahta virkeolomot. Ei voi määräs. Kiitos. Te heiti, tehdäkin voi aistaa maassa tietoa nukkepen ja huijoulu tieto. Mun aikuisen jäädä oli just Charlista chatti, vaan äikin määrin kvästi saa johonkin chatkin, että oli se omasti ja pöydeti. Jos te huomaa, että mä johonkin itse säädettävällä arvallus ja uutta läikin määrin, ja mun taas mihin. Joo, te välttämättä tosi jäljä minun välttämättä. Mun parkkaan nää, että mun ajattelen joikki hoitsi lahvaa saakka vuotuun, ne on aina hoitsaattis. Mun jakkan tähän hiljaa mangimuskäärittiin, mitä tämän fättäis hallat. Tän kiäsi ja saa vaan mitä aivatat äänekehäävi ja ämposafel. Ja tien pohti luottaa mun. Ja jumpok tämän ja tämän lisätti, koska Aaslain äälikikko, jolla vuodessa on sääni soi, ja te Camilla ja Steina Rotsu, te luahpa sääni. Aaslain ei puhuta. Joo. No joo, kiihtu tuota Heidi ja Aara, ei saakka vuoro joutuisi. Ja nämä maittei siljei, kun laasihti vielä äijätsäkkeitä lateus. Tämä RP tietysti ei lunta, että olisi oktaman maniismaismiä, että minua tankalla käsivät, kun vaikka vielä makkärä vuui on tämän vurkki sinun tuottavuuttahan lähtee ihan halmalla, kai se ei ole erää, kun tämän
tämän piuttu pokte. Ja tiesä mun kyllä voi kakuorrasa maisteinar häälle, että nää jos chovu pohtekee sen Oulu kakuorrangun luossa. Ja jos tämä horro kakuorrangumen puures, nuo saa vahta, saattaa puerre luossa jahkinu. No aina tälle käipili rahpa piuttu, että tiesä mun kyllä voi servan. Ja naateus nuumo jo naamuhin tän RP tietu melte vaju miss halta shepma ja tutka minu mun kall on sinä että mitä tarpeita saa odan af se että täällä tienu tutkan jofku olon mutta olle saa jäituman tai sinu ennuude ja tai ja päihkällä se on lähtä musta ku ne jahtin sin kuului ja ku ne jahtin lakka nuppe kuului. Mutta oli ehkä kaunu itse tutki biologa, keijun leäätte juppi maitta järpe tietus. Nuukalta olla vei olla suatsu tekkär tiedu oftas puhta teemme, tai tekkär vui. Naa, tahta min etsämme halta seppi, ja nuuma haarahaa laitan, että kalkkaat päät sitten oikein jälä suelta, että tahti uusta täällä tillimiin ja nuuta vähän muuta vikkesää minua innu joitsu meiltä tämän haltaisepäin. Tahti niin ja mankkenaamasta minä etsämme vuoja. Tahti kaltaisi olla Oulu mai misähti nanne. Tämän vajtsu min jena meiltä tohko haltaisepäin ja kannahti tai min suovata metodai, rätätällä metodai. Ja no jo has mun tuli tiesä luoputtanko jo äiki vaan no kiihtuval muu asio tästä lehmellä kittävos no webinaar. Kamilla. Ja, tusen tack och det var väldigt intressant att höra på Heidi också. Ja, nu fick du lägga med på Heidi mycket här. Här är väl tolten att Steinar. Ja det fattar vart mikrofonen må i dit. Vad jag lätt nu mig. Jo, det dom vill jag mukta mig gust. Nå, jag öken god där. Det här är kullo, ja oj nu. Mun kullo, mutta mun ju ensäkki hänkin, mutta mun halland on täppä. Jo heidi sti hui mellakin te vas sakko vuoro ja maite ei tiedä että tällä kustu sama läpi Suomen pelko norkkaassa että säpmelös ti da lepet biutan bot ja guardian dian tiedät mai kulla tällä kulla tän aid på stiku vi rikka vidus maite ja maite ei tiedä että jo nä pähkäläs biutulo karse kätsi tukun mutta luossa näli mailla miestä tällä me hui vuusmanna tiedä maita ei tekee mitä hui imas ja aslat mun on aipas ozo ofto ei vielä stunja että mi tarpas että ozo tutkan jo ahko ja ozo tutki dakkala chaiton että mi tarpas että ne makkelkeen
lyhtevasvuoda sitten tiedän palkkus maja parkan tän läki. Ja luopalat jos se seljellä kultalem. Te kihtän hui vaimunat ko maita samitikki nunosta ja samitikki räädi tuariju sojakehtis kuratalamen tän lossahaltasan lontuhaltasan skandaalas mi lää täällä. Ja hui ollu kihtu maita ei NSRi tän hui pyöri ja tarpeeksi webinaara optas. Ollu kihtu. Joo, ja ei mun maassa vielä, mun fettin vielä toikkeli, että kiihtisikki tiin. Ja erinomaisesti siis tulkkai maittai. Tällä mä en me kuitenkin ole sähtä nää käyti äsken maittai digitaalan mäimistä. Erinomaisesti kiihtu tulkkai. Ja tälle mei luoptat. Kiihtu ottaneet. Kiihtu. Kiitos paljon aina lämmin. Kiitos.